Tervetuloa pariin Meganon Verneklissä. Tänään me pelataan vähän lisää Fortnitea. Me pelataan nyt seasonin ekat rankerit. Mä en oo sitä vielä grindannut ihan tätä videota varten. Tai vihaat näin. No ei kun muuta vaan näkee. Muuten mä läntäsin tonne ja en saanut sitä yhtä asetta, niin ei sieltä ei aina. Se riippuu, se vähän vaihtelee mistä saa. No ne voi pahuus. Mutta mä sain sieltä MK7. Minä sinne. Ja se on. Sen Ai niin me pelataan sen änkeriä aseen takia mä sain 2 peräkkäistä voittoa, kruunuvoittoa. Mä uskon sen. Häh? Uskon. MK on vaan niin voittamaton. Apua. Mä näen sen. No en muuta kuin pääsee. Mä hittasin 5-3. Se ei oikeesti osu. Aimion. Mun aimion. Miksi mä en pääse hyppää tästä? Mä pääsen. Kuoli. Sä oot turvassa. Joo. Pitääkö sä sit sen? Ei, sä saat pistää. Mä vihaan näitä botteja. Ja se ehti tulla. Ei hitannut yhtään. Mennään äkkiä valttiin. Joo, tämä tipahan tää taivaalta. Mulla ei oo shotgunia. How to win game without a shotgun. Ei pysty. Miksi tää peli on ruvennut pukan, että nää chestit osaa floatata jotkut chestit? No se on aina melkein ollut kun on tullut season taita. Epic ei oikeesti jos tehdä mitään oikein. Niillä on mennyt motti niihin live-eventteihin, kun niitä nykyään tulee aina kun chapter vaihtuu tyyliin. Ai jaksaa nää tehdä. Ja taas tää peli on kyllä vuosien saatossa laskenut ihan jäätävästi, siis niinku pelaaja mä. On laskenut. Leva, yhdessä videossa oli 1 000 000 katselukertaa ja Leva katsoi tietenkin, että siinä oli miljardi. Miljardi? Mitä miljardi? Katselukertaa. Tuu tänne. No siinä on valtti. Joo. Kuka ampuu? Kuka kehto? Tuu äkkiä, mä en jaksais odottaa kauan kun nää yrittää tappaa. On täällä. Ei nyt jää tappelemaan kiltti. Mä haluun. Äiti ei nyt tapella kotona, nyt pitää tapella peleissä. Liikaa vai? Mitä viikon loppuessa taas? Onks siellä niitä turretteja? Ei tietenkään. Mä tiedän. Ai tossa on turretti. Venä, älä ammu sitä, älä ammu. Mä tiedän miten ne saa helposti. Otit, hyvä, sä otit ne jo. Ei toi oikeastaan noin helposti. Aha. Sitten oppas tommos. Toi on toi kaikista hyvä. Älä please vai. Mitä? Kato, se meidän pitäis kiertää kaukaa, mutta mennään tästä. Ai niinku tästä taas. Rypsäkamera. Ei hyödyllistä. Mennään, paetaan tosta sitten. No tulette se kiikartti. Ootappa. Ei me nyt vielä siitä mennä. Haudu. Et sitten ota mitä niistä aseista niinku se yksi teki. Joo en. Saada ne vartijat tänne perään. Okei, me otetaan taas sen ke. Joo, älä vielä. Ei. Luotetaan aika ouhassa. Tossa sullekin liilama mennessä. Kiitos. No, juon. En juokka. Juon sittenkin, en juokka. Mä jaksa juoda. Mun viikonloput piilaa. Joo. Pitäisikö juoda? Ei jaksa. Voiks mä ääntettää yhden päihettyy? Etkö ajattaa ketään varten? No. Mennään tästä. Tää jo. Ei nyt, kun mä kuvataan videota. Tulee huutettu. Tuu jo. Ootappa, mä haluan tappaa näitä. Mä haluan XPtä. Tuolta oot karkaemeliä välillä, vaikka alue on ihan millin päässä. Haittaaks? Tuppas nyt. Kato mä kuolen tänne. Mulla ei oo aikaa odottaa.
No kun nää käy oikeesti No kimppuun. miksi se on niin helppo tie tulla sieltä. Miksi tää hissi ei toimi muuta kuin boteilla? Ja sittenhän se toimii sulle. Tämäkin vielä. Mä olet jumissa koko ajan täällä. Tonne päin pitäis päästä. Tää jäi tähän. Mä levä ulos. Äiti. Oi se räjähtää. Au. Mä en pääse oikeesti ulos täältä. Mitä? Mä lyön ulos. Ei jumala. Se on se reikä sitä Moutin ovea vastapäätä, minkä mä rikoin. Ja siellä on se zipline ylös. Jaa. Löysit sä? Valttia. Vastapäätä. Tossa on valtti. Joo, täältä! No niin, kiitos. Kuinka hidas järki? Löyä! Äiti ei luonut mulle hyviä silmiä. Joo. Mä Tyyppi markkasin sitä. sen 15 miljoonaa kertaa. Muu täällä on ase. Tää on hyvä. Et sä jäänyt sen. Ei, tossa on auto. En mä halua sitä. Tässä on auto, mihin kyyppiin sä tuotat, et sä löydä omaa jostakin. Mä löysin, mut se olisi toimis. Sitten sä et tässä. En niin. Mä en tiedä, pitäisikö mun oikeesti ruveta editoimaan tota pois, kun sä munaset täysitä. Ei, se on hyvä kontenttia. Jos sulla ois mitään medmistiä tai On. nyt droppaakko. En. Mä ajan. Et aja. Päätin niin. Aja. Ei kun elää aja. Mut kun mä oon opetellut ajamaan. Oi. Noni, aja. Nyt se kyytillä kai. Aja. Noniin. Tästä niin. Pientä ruisun tynkää. Jes, mä saadaan tapettua toi bossi tosta. Mä sanon sun hyvä idea, että mä ajan. Pysähy. Mä teet aikatempo. Ehkä mä ei tehnyt taikatappuja tänään. Ei. Oho, vielä. Sä olit aika Jänniä. ilkeä mua kohtaan. Anteeksi. Kato kun mä osun tohon. Ja hedu. En mä tiedä, siitä ei myös olla hedu. Se Joo, ei joo. antaa se. No ei se sitä sun hyvä. Siellä. Hemmetin eka peli. Joo. Jonnetta ei muista. Luonitettiin vielä eka. Ja Jonni ei musta ekaa peliä ollut. Ok. Eka peli. Jonni muuttaa vaan tokan ja kolmannen. Otatko se kortti? Mikä kortti? Ei. Sä otat se. Justiin. Kato. Ai, Se hommia tulee. tehdään vaan. Sit se aukeaa. Oota, mä haluan tietää paljon tästä. Gunnar String SMG tekee 22. Tossa on joku botti, Ei mikä onkin, mä mut haluan se ei oo puhua. se hyvä botti, mitä mä rakastan. En siis sillä tavalla. En tee nyt sinun semmoset teille. Ei vaan kun se antaa sen Exotic Mavenin tässä sen. Mä en tiedä, Joo, ei no se sä Maven- oot kyllä semmonen. Aloita vaan, mitä sä menit Meni jo. tekee? Voi niistä olisi voinut tulla pestikset. Mä en oo Ei kulkenut vielä kertaakaan. Ja mulla on silti aika vähän rahaa. Mun... Joo, mulla on jo sellainen. Oh. Oho, Joo, sitten on paljon sen. sulla on ammo? Varo-alue. 14. Joo, se riittää. Ei. Jes, toinen snipuammu. Oi, Nää kuola. no ajattelin sun kunniaksi. Shiba. Mennään suoraan tonne, kun seuraava alue menee sitten sinne. Vaikka petäjä. No scope! Tonne osui jota pää.
Mitä? Ei osunut. Oliko se sellainen ammus, joka lävisti 2 pelaajaa? Joo. 2 oli. kärpästä yhdellä iskulla. Just se tollanen. Tuossa on ihan vahva. Oi! Siinä on nyt traktori. Se on nyt mun raptori, ei kun traktori. Wow, sun koiran nimi on Traptori. Ei kun traktori. Ai jaa. Sama mäkin sanoin. Sitten ne söi mut. Voi pahuus. Mä en oikein ehtis, kun mulla olisi vähän luuttaminen kesken. Mua ei kiinnosta kiltti. Tee se mun vuoksen. Ajattele mua. Mä ajattelen Joo, tänne taisi tulla muita. Joo, Ai sä oot tuli muita. siellä! Tänne tuli Venää mä muita. tuun, elää kuole. Ep. Please. Tuo on jo se Mä viime uskon menee. legendaarinen. Ne kleimaa sitä ja ne on aika nopeita. Mä oon täällä NYT nyt. Nekin on käynyt. Mennään. Oi! Tää tekee. Tapoit sä se toisen? Joo. Kato, sä saat tollasen. Aha. Yes! Jumala hakastaa mua sittenkin. Mitä? En mä nyt tiiä, mitä ihmettä sä meinasit tuolla. Kyllä. Tän mä otan. Teitä mä otan lisää. Karvaa en liää, mä en tiedä mitä mä selitin. Mikä paha. Mitä oho? Mä otin väärää aseen pois. Kumpi on pahempi? Tämä vai Maveni? Joku parantaa tekee tämä, Siis- odota. Ota se Maveni. Tää tekee 97 tää. Ja tää Maveni tekee 94, mutta täällä voi legit spämmätä välillä. 94. Sitten tää tekee 97. 133. Mitä? Nyt tää teki. Niin mitä? 130, häh? Tää tekee 94. Sä katoit sitä snipua, että se tekee 133. Aina mutta jotakin. Joo, tää tekee 97. Tää on niinku yhtä hyvä kuin tämä. Niin, mut sillä Tää Mavenilla... on ihan vähän parempi. Tää on ihan vähän parempi. Niin, mut Mavenilla pystyy spämmää. Niinhän tälläkin. Okei, no joo. En mä tiedä kun... No okei, tää on parempi koska... Niin. Tää näin. Eli ai tää mytikki. Älä hyppää vielä. Joo. Jäädään tähän ja otetaan alue. Sitten vasta. Ennen mä vaan menen snipat tähän. Joo. Tänään mä nouskooppaa tonne jonkun. Oho, Ois. tolla ei kyllä Jos sä nouskoopa. nouskoppat tässä matsissa nyt yhden täältä ylhäältä, eli ton vaikka, niin mä giftaan sulle Battle Passin. Oho. Mä tähän mä saan tuukalta. Oi! Ui se osuu! Mut se ei oo nouskoppa. Oho! Melkein hyppäsin ohi ja kuoli. Melkein tipuit. Tää mutta kuolee. Niin. Mä oon aika varma siitä. Ai katso, tässä meidän päällä menee se. Ei kun alla. Päällä. Ja legit ampuu meitä. Siis se. Tapoin on enemmän Gorlin. Kyllä, Gorlin. Tuo kuulostaa se, että sä vastaat johonkin kysymykset. Kyllä, Gorlin. Mistä tää äijä ampuu sua? Eikö mä ammun sitä? No. Get Steve. Missä yksi on? Se pitäisi stormi. Tässä on. Mä Auto. kuolin. Oota. Auto. No jätät mut sit boksi ulkopuolella. No, ei nähdä. Ei jumala. Hei, sen on helppo ilmasta. Ainakin se... En oo. Ei puhuta tosta. Ei, tota ei tapahtunut. On se Miaronen taitolaji. Pianon soitto. Nice. 6 pelaajaa. Me legit voitetaan kerrankin videolla. Okei, tää ei Ensimmäisesti. toka video, mutta... No Mä en oo ikinä voittanut no hankeri. flex katsojat, no flex katsojat. Kuolemme. Katso. Unsubasta jälkeen.
Liian hikisteli. Puus Bibbles. Mä osaan sanoa sitä nimeä. Mennään tonne uudelle alueelle. Joo. Se on ihan OP, kun tietää, minne uudet alueet menee. 5 pelaajaa jäljellä, Eli 1 soolo. Niin. Ja 3 sooloa. Yksi tiimi. Joo. Joo, kaikki soolon. No niin, voihan ne olla kaikki 3 sooloakin. Mistä Niin. sä tiedät? Vaikka jos Tässä se on on skua, riippuväli, eikö niin se se ei kannattaa mennä vahtimaan, koska sinne varmaan tulee se soolo. Toissa on saanut se koe. Venä. Ehkä mä en mennä. Ai tuolla ammuttiin, odota. Venä, ota kyyti. Äijä. Voit. Noin. Joo, se on 2v2. Meillä on ihan OP-setit. Animous kuoli, voi pahus. Ammonuus. Tähän sitten ajoit tälleen hito. Mä olisin Ei, mä hypännyt pidetään mahdollisimman kovaa ääntä, että ne kaikki löytää meitä. Meitä on väärä suunta. Tiedän. Mä ajattelin, että mennään niitten luo. Bifkit! Hei, tuolla menee! No oikeesti kaikki sooloi vissiin. Ei, ne on duut, ne molemmat meni tuonne. Täältä tulee yksi. Meitä puun taakse. Joo, ne on soolot molemmat. Ei juma. Niin kaikki 3 oli sooloja. Ei ole. Niin, En mä saa tai- ammuttua, kun se puildaa niinku mikäkin svet. Siis miten huono oikeesti tää on? No miten huono. Tää väärässä, kun se Kun mennään. puildaa eteen. Mennään vähän. Annetaan niitten tapella ihan rauhassa. Oi. Ei. Mitäs Jamkani? Mitä? Okei, mä haluan ensimmäisen tapon mitäs Jamkanilla. Ensimmäisen ja viimeisen tähän matsiin. Tyyli. Eikö, no niin. Tyyli 1 pelaaja jäljellä. Kumminkin voittaa meitä, niin ei, mä Miksi sä puldat puulla? Mä en tietenkään. Oho, Koska mäkin en saa en sen. puldan. Mitä mä On tässä puskas. Ei oo tässä puskas. Mihin tää on voinut mennä? No alue ainakin on niin pieni ja seuraava. Eikö se tullut? Kuvittaaks mä Mä lähtikö kuulen se. sama Se meni tonne. tonne? Se meni alueelle päin siinä tapauksessa. Joo. Jossain tässä. Ai se on tässä. Jossain. Näen. Mäkin näin. Oho, miksi mä tolla ja sun yritin ampua? En tiedä. Let's go, eka voitto ikinä. Mikä emota oli? Äänkytystä. Ei mikä. Tämä. Joo. That's too easy. Gangnam Style. You earned a victory crown. Noniin, mihin mä pääsen? Joo, mä sain bronze ykkösen. Juu, pieni NCAP. Mä sain bronze 2. Bronze 2, 72%. Joo, mutta eiköhän täydellä tässä. Muistakaa tilata mun kanava ja tykätä videosta. Ihan niinku Karvaminen tekee. Ja jos te ette tee sitä, Karvaminen tulee kirjaimellisesti syömään teidät, eiks niin? Joo, toki. Joo. Noniin, se ois moro.